pitkällä pallolla hakee ja hyvin hakeekin. Sieltä lähtee sitten Strandvallin pudotus ja loistava on Kaen laukaus, mutta loistavaa myös Oskari Forsmanin käsitorjunta. Tilanne jatkuu ja sitten Abubakar pääsee päällä väliin. Strandvalla tyhjät pois ja pallon kanssa eteenpäin. Laidassa Juha Hakola. Hakola keskittää ja hyvin tulee ja Kae tekee 1-0. Tätä se enteili ja sieltä se myös tulee. Douglas Kae, kauden 3. maali ja hieno esityö kyllä Juha Hakolalta. Brasille on pelattu hyviä paikkoja tässä ottelun alussa jo pari kappaletta ja nyt sitten kauden 3. maali. Nyt on heikko avaus Volotiselta, sen katkoo Iiro Vanhaan. Monpiilo tulee vasemmalta. Edelleen Monpiilo haastaa hyvin keskelle ja siellä annetaan vauhtia selästä. Mutta Jussila levittää käteensä ja saman tien Jari Ooman kyllä kyselee sitten tuomaristolta, että eikö ollut rikettä. Tehokasta kautta pelaa kyllä VPS-kapteeni. Näin jälleen Strandvall keskittää. Hyvän näköisesti tulee Gynner, mutta ei saa aivan optimaali osumaa palloon. Jälleen kerran Strandvall laidalta laittaa ja taka-alueelta. Bergant Gynner pääsee jatkamaan. Nyt sitten nousee puolestaan Strandvall ja rikotaanko häntä? Kyllä, ainakin Atte Jussilan mielestä. Tuleeko tästä nyt sitten 9? Näin lähtee Strandvall liikkeelle ja hyvä laukaus onkin. Ja siinä on hieman ihmeessä myös Forsman. Pallo ottaa hieman tuollaista heijausliikettä. Värkkääkö PSG tähän sitten niin sanottu pukukoppimaalin ensimmäisen puolen loppuun? Kaljumäen jälleen tarjoilemassa matalaa etutolpalle ja ai että on vaarallinen. Taitaa mennä VPS päistä ja menee niukasti takatolpan ohi. Monpiilo viereen Iiro Vanhalle. Vanha keskittää. Nyt on hyvä näköinen pallo ja siinä pääseekin Mäkelä kokeilemaan. Tilanne jatkuu edelleen, mutta ei osu siinä Justus Lehto palloon. Mäkelä pelaa Tanolle oikealle. Tano, mitä tekee pallon kanssa? Laittaa viereen. Näin sitten seuraava mäen murtautuminen boksiin. Siinä on hyvä seinä. Ja missä pallo sitten lopulta on? Monpiilo laukoo, mutta siihen Henrik Ojamaa liukuu väliin. Tano. Nyt pitäisi ehdottomasti nostaa ja nyt on Jussilalla pilli suussa. Ja näin soi. Atte Jussilan pilli. VPS ottaa sen, mitä se tuli hakemaan. Ei se tänään varsinkaan toisen puolen esityksellä ollut mitään hirveän kaunista.